Niin, tän takia niitä pelejä hävitään. Mä pelaan esimerkiksi Moiraa, mitä mä en osaa pelaa. Mä varmaan se... Mä tiedän 5 tuntia pelaa tätä ukkoa. Mut joo. Tää oli tosi kiva ja... Kyllä mä tiedän miksi näitä pelejä hävitään. Se on vaan siinä kun tiimi ei saa mitään aikaista, niin se ei saa. Mut se voi olla tällä kertaa se on vastustajan tiimi. Tässä on ihan hyvä, että Telkki hyppää kato sisään. Älä mäkin tuu! Mä en tiedä miksi mä lähdin noit kyllä tappaa, että miksi ne lähtee siihen sniperin kimppuun. Sitten mä päädyin low groundille, kun mä haluan olla sit Sunkratin spämmissä ja kiusata tankkia vähän. Niin kuin tapana on. Mä en oikein tiedä. Pitäisikö täällä käyttää totakin klikkiä? Mä tykkään tästä tuomisesta. Tää musta klikki on paljonkin. Oho, misklikki. Toi olisi pitänyt mennä heittää syvemmälle tohon vesitorniin. Huono Moira, niin huono Moira, minkä sille mahtaa. Taas misklikkiä. Siksi mä en muista näitä klikkejä ikinä. Et kato, Sirik kokeili hiilaa Junkrattia. Tois pitäisi olla tohon vesitorniin ja tohon väliin, jos Junkratti olisi vetäytynyt. Se tuli full jolla muodista. Oi, tää oli ihan mahdoton peli. Joo, ei mä jättää siniset tuo tankki, sinisi hoitaa kyllä. Ei onnistu hyppää. Ei siellä ollut mulle edes ketään enää backlineissa. Joo. Mennään sitä suki sitä tankkia. Sniperi hiilataanko me? Ei. Nää. Se kyllä hoitaa omat hiilinsä sitten. Mut Sunkrotti oli kyllä aika jolomuodolla elämässä. Hassu juttu tuossa Sunkrotissa, se on ensimmäinen ketä antaa periksi. Sitten sinne tulee liiveri ja se on ainut ketä jää grieffaa meitä ja käyttää aikaa. Kato, ahana, ihan autopositionissa. Tämä on nähdä, onnistus tää pallo niin mitä mä se ajattelin. Idea oli, että se lähtisi se anan perään. Kato! Se onnistui. Kerrankin. Joo. Mutta aika huono kumminkin, mutta kyllä me otetaan toi pallo kumminkin mun 5 tunnin Moiralla. Sleepy Hoodini se hakualueella. Vieläkö sinisi merkkassa. Tää on ihan pro Moira-peli, eikö se oo? Se heinät ei haittaa. Ei se meihin kumminkaan ehkä osu. Oi. Kato, mä etin hiilipalloa, se oli ensimmäinen. Ja lupaa, että on viimeinen. Toista en laita. Johonkin mäkin sen rajan laitan menemään. Ja yhteen hiilipalloa per peli, siinä se on. Mä en tiedä mikä peli tää oikein oli. Tää ei ollut vaidi eikä mitään edes. Tossakin en mä tiedä. Jos toi alas sinne tonne ylös, niin se olisi ollut elämä ihan hyvin, mutta... Ei mennyt kuin kaikki ultit aika pitkälti. No ei mennyt kuin EMP ja toi. Transsi ja tää mun Moira-ulti. On rengas ei tykkää musta, vaan se on tää power puntsit tölkille. Vahingossa klikkasin taas tölkkiä sitä keltaista. Tracerin vasemman rikaali alhaalla. Siellä. Vielä katsoo vähän ikkunaa, että tuleeko se ikkunasta. Ja... Kakkapallo sai se. Vitsi tää vastustaja oli kyllä. Tää oli aika ihmeellinen kaveri. Sitten mennään vähän jeesat tölkkiin. Tossa oli misklikkiä taas. Kokeillaan tappaa toi Marsu, mut ei saa. Mut kakkis sai funnipunki. Itse mun hiirennappi väliin pohjaa niinku tässä näin. Mä olisin halunnut sukisukkiin, mut ei. Pakko oli tölkillä vähän hiiliä laittaa. Taas se hiirennappi. Vitsi toi on persuusta. Ei tälleen Moiraa pelata. Joo, siinä olisi voinut laittaa hiilipallonkin, mut kyllä toi damage-pallo on kivempi pallo. Siinä saa eliminationeita. Joo, tölkki otti kivasti sen javelin. Tölkistäkin oli jotain hyötyä. Siellä se bastioni funkipuntsi tai mikä se olikaan, niin antaa jo peräksi. Oi. Tää oli kyllä pelien peli. Reinhardtilla oli hauska pelikokemus.
Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Saatiin vielä elimination sniikattua siitä. Sitten tulee se liiveri, en tiedä ketä niistä lähtee. Olikohan King Arthuri lähtee menee. Ei. Se oli toinen niitten supeista näköjään, mikä lähtee menee. Siinä tää peli nyt aika pitkälti olikin. Tää on tässä nyt tietenkin tää, että mä kuulen tossa sniperi. Mä mietin, että hyppääis mä tossa, mutta sit ei, en mä kyllä, en mä osaa hyppää tota, että mä vaan delaan sinne ja turhaa. Annettiin sinne sentään kakapallo, niin se voi sekelle voi kuollakin siihen 200, se tekee maksimidamagea ja sniperilla on 200 hipsua. Annetaan uusi. Keisaripuoli. Oi. Pakko sanoa, että tässä loppui jo vähän tuo yrittäminen. Mun on kuulee, mutta mä ajattelin, että se on meidän sniperin ongelma enemmän kuin mun ongelma. Vähän taas vahingossa painoin väärää nappulaa. En saa tapettua, mutta Sini sijoittaa naamarille pois ton kaveri. Ja huutelee sen melualaa piiloon. Joo. Sitten jää enää toi pundipunkki. Katsotaan säkkiä vielä tän peli. Statsit. Se on ihan hyvin. Eipähän siinä ihan liikaa tullut hiilattua. Oi. 2255 hiilinkiä, ihan kaikki. Vitsi, Volli ja Tölkki voitti mun toppopeleissä Damagessa. Mä otin elimineissä. Tää oli hauska peli. Tällaisia väliä ehkä tarvitsee tässä pelissä kanssa. Ei mun muuta. Toivottavasti jotain muutkin nauratti kuin mua.